Morjens, mä olen Valtteri ja tällä videolla mä tuun kertoon teille, että miten voidaan tehdä LARPiin hahmokästäystä käyttäen Google Sheetsin tämmöisiä filttereitä apuna. Tämä video on tehty tukemaan tai demoamaan tämmöistä luentoa, jonka pidin XConissa 2023 nimeltä Kästäys ja taulukot. Ja jotta tätä videoa voi ymmärtää vähän paremmin, että mitä tässä oikein höpötetään, niin kannattaa käydä katsomassa nuo diat siitä luennosta. Ne löytyy tuolta kuvauksesta linkkinä, se dia show. Mutta joka tapauksessa tässä videossa siis demotaan, että miten voidaan käyttää Google Sheetsia, sen työkaluja avuksi siinä, että pystytään vähän helpottamaan pelien kästäämistä. Tässä on tehty tätä demoa varten tämmöinen ilmolomake kuvitteelliseen larppiin nimeltä Salarppi. Ja etukäteen on kysytty somessa ihmisiltä, että ne vois käydä täyttelemässä kuvitteellisia ilmoittautumisia tähän peliin. Ja sitä dataa käyttäen sitten pystyn näyttämään teille, että miten tätä menetelmää pystyy käyttämään. Mutta joo, käydään ekat vähän tätä ilmoittautumislomaketta, minkälaista ilmoittautumislomaketta kannattaa käyttää, että tätä metodia pystyy hyödyntämään. Ja sitten näitä tietoja käyttäen pystyy toki tekemään muutoksia. Eli tämä ei ole mitenkään esimerkkitapaus siitä, että mikä on täydellinen ilmoittautumislomake. Ei, vaan tämä on nimenomaan tätä metodia hyödyntäen mietitty tämmöinen ilmoittautumiskaavake. Tässä ilmoittautumislomakkeessa on kysytty aika perusjuttuja, mutta on jätetty myös hyvin paljon pois semmoisia juttuja, mitä monesti on semmoisia, mitä pelaajat tai pelijohtajat yleensä haluaa tietää, niin kuin esimerkiksi sähköpostiosoite voi olla ihan hyödyllinen tietää pelaajista. Sitten täällä on erilaisia juttuja, jotka on kysytty sillä ajatuksella, että minkälaisia hahmoja meillä on pelissä ja minkälaisia kokemuksia ja minkälaisia teemoja niissä hahmoissa sitten on. Jotkut hahmot saattaa olla semmoisia, että niitä voi olla vähän vaikea esimerkiksi kästetä ensikertalaisille tai tosi aloitteleville pelaajille. Ja taas toisaalta jotkut hahmot on semmoisia, että niitä mielellään ei nimenomaan kästäisi kokeneille pelaajille, vaan just vaikka ensikertalaisille tai noin. Niistäkin on tässä kysytty. Pelaajien sukupuolella saattaa olla merkitystä esimerkiksi semmoisessa tapauksessa, jos LARPiin nimenomaan jostain syystä halutaan, että hahmot, niitä pelaa pelaajat, joilla on sama sukupuoli kuin hahmoilla. Onneksi tämä on vähän harvinaisempaa nykyisin, mutta aika monesti saattaa pelaajilla olla esimerkiksi toiveita, että jos pelissä on paljon romanttisia kontakteja tai juonia, niin sitten romanttisten suhteiden kontaktipelaajat, jotkut pelaajat saattaa toivoa, että ne on esimerkiksi vaikka vastakkaista sukupuolta tai omaa sukupuolta tai sitten ei ole mitään väliä. Siitäkin huolimatta, että niin kuin hahmon sukupuoli saattaa olla ihan mitä tahansa. Mutta tämmöisiä on nyt kysytty tässä lomakkeessa sen takia, että tulee semmoinenkin mieleen. Ja tämäkin saattaa olla siis hahmokohtaista, että joissakin hahmoissa saattaa olla tiukempaa mietittynä, että no tämän hahmon sukupuoli nyt on pakko olla miespuolinen, koska tämä hahmo on nimenomaan isä ja semmoiset isäteemat on tosi suuressa roolissa tässä hahmossa, niin sen takia niitä voi olla hyödyllistä kysyä. Ja sitten on tietenkin esimerkiksi, niin kuin mistä puhuin, näiden romanttisten suhteiden vastakontaktin pelaajan tai hahmon suhteen. Mutta sitten on tämä itse pihvi tässä, eli erilaiset sisältötoiveet, mitä sitten me kysytään tässä ilmoittautumislomakkeessa. Tässä kuvitteellisessa pelissä meillä on 3 tämmöistä selkeää hahmoryhmää. Näin ei tietenkään välttämättä kaikissa peleissä ole, mutta nyt tässä tapauksessa on. Ja sitten meillä on tämmöinen asteikko, eli nimenomaan, että tätä ei halua pelata, sitten ei mielellään, tarpeen tulle mielellään ja erityisesti. Nämä saa tietenkin nimetä ihan miten haluaa, mutta tässä nyt on tämmöinen tietynlainen niin kuin juttu, mitä mä oon itse käyttänyt paljon. Eli ei tätä on sitä, että ne ei missään nimessä halua tätä pelata, tämmöistä juttua. Ja erityisesti sitten, että just tämä on niin kuin bestia shittiä ja tässä pelissä kiinnostaa erityisesti. Ja ne sitten pelaajat kliksuttelee niin kuin omien toiveidensa mukaan.
Ja sitten tämä itse niin kuin tärkein juttu, eli nämä juonitoiveet. Tänne on nyt listattu teemoja, joita meillä hahmoissa on tässä kuvitteellisessa pelissä mukana. Ja nämä on tietenkin pitänyt tehdä sille, että tässä kuvitteellisessa pelissä nämä hahmot on mietitty aika pitkälle jo ennen kuin ilmoittautumisia otetaan. Eli me tiedetään jo valmiiksi, että mitä teemoja missäkin hahmossa on. Ja sen perusteella sitten meidän kaikki hahmokirjoittajat on toivon mukaan ennen tätä kästäystä niin ovat tehneet tämmöisen niin kuin tavallaan ilmoittautumislomakkeen, jossa ne on sitten merkkailu niin kuin jokaiselle hahmolle, että mitä niin kuin tässä hahmossa, mitä teemoja siellä erityisesti on. Tässä nyt on esimerkki, ja tämänkin voi tehdä monella tavalla. Se voi tehdä oikeasti samalla lailla niin kuin tuollaisilla lomakkeilla, niin kuin pelaajat ilmoittautuu, mutta sitten niin kuin voi tehdä myös eri metodeilla. Ja täällä niin kuin erityisesti on merkitystä semmoisia, että mitkä on nimenomaan niitä teemoja, mitä siinä hahmossa, sen sisällössä painotetaan. Ja sitten jos siellä on semmoista, että nimenomaan ei tätä teemaa tässä hahmossa, niin senkin voi tietenkin laittaa. Mutta meille kaikista mielenkiintoisimpia on nämä erityisesti ja mielellään osiot tässä. Ja näitä on sitten tehty kaikista hahmoista. Ja täälläkin justiin esimerkiksi Iloisäntä Hemmo on vaatii sen, että se on kokenut pelaaja ja niin poispäin. Ja sitten näitä me aletaan vertaamaan sitten näihin teemoihin, mitä sitten tänne on lueteltu. Näissä joskus saattaa olla aika paljon esimerkiksi päällekkäisyyttä, että niin kun jotkut teemat on vähän niin kuin koskettelee samoja teemoja, mutta ne kannattaa miettiä silleen aika pitkälle kuitenkin sitten vaikka koko niin kuin kirjoittajaporukan kesken, että mitkä on semmoisia hyviä teemoja ja mitä teemoja me ylipäätään tässä pelissä käsitellään. Tässä esimerkiksi nyt täällä on 20 näitä. Täällä on johtavassa asemassa, alaisen asemassa olevat hahmot, pelkoa, kauhua, vanhemmuutta, romanttiset kuviot, antagonistisuus, salaperäisyys, raskas menetys, kuoleman käsittely, tämän tyyppisiä juttuja. Ja näitä kun miettii, niin kannattaa monesti miettiä myös vähän semmoisia niin kuin triggeriteemoja ehkä. Eli kaikki ei välttämättä esimerkiksi kuolemaa halua käsitellä peleissä. Se voi olla aika raskasta joillekin, varsinkin jos vaikka lähipiirissä on ollut kuolemantapauksia lähiaikoina, niin se voi olla semmoinen juttu, mitä nimenomaan jotkut pelaajat ei halua pelata. Samalla lailla esimerkiksi jotkut pelaajat ei välttämättä halua pelata romanttisia juonia ollenkaan, niin näitä voi sitten hyvin tällä metodilla kysellä. Ja sieltä sitten jokainen pelaaja on kliksutellut näitä rakseja ruutuun sen mukaan, että mikä niillä nimenomaan tässä pelissä kiinnostaa. Ja aika monestihan peleissä on silleen, että kun pelaajat ilmoittautuu, niin ne kiinnostuu sitä pelistä nimenomaan. Ja ne on aika lailla valmiita pelaamaan ihan mitä tahansa, kunhan pääsee pelaamaan. Niin sen takia tässä on nimenomaan kysytty sitten niitä, mitkä erityisesti herätti kiinnostusta pelaajissa, niin sitten me pystytään löytämään niille semmoiset hahmot, jotka vastaa nimenomaan niiden erityisiä kiinnostuksen kohteita. Mutta täältä ne käy kliksuttelemassa sitten, ja näissäkin tietenkin nämä ääripäät on kaikista kiinnostavimpia meillä tätä kästäystä tehdessä. Eli juttuja, mitä pelaaja ei missään nimessä halua pelata, ja mitkä on erityisesti niitä kiinnostavia juttuja. Se vaikeuttaa asioita tosi paljon, jos vaikka on joku pelaaja, joka on laittanut kaikkea, että erityisesti. Niin siinä tapauksessa tämä tietenkin vähän sakkaa tämä metodi, mutta se myös kertoo yleensä sitä pelaajasta vähän, että jos on toivonut kaikkea erityisesti, niin sitten se niin kun, ei välttämättä ole edes täysin perillä siitä, että mihin se on ilmoittautumassa. Tai sitten se tietää ja kaikki vaan yksinkertaisesti kiinnostaa, mutta se on vähän hankalaa dataa semmoinen, jos on kaikki jotain ääripäätä. Tai sitten vaikka, että kaikki on vaan laittanut tarpeen tulleen, niin sekin kertoo tietynlaista ehkä passiivisuudesta. Sitten niiden jälkeen on kyselty sitten tämmöisiä vapaakenttäjuttuja, erityisesti niin kuin, että minkälaista sisältöä ei missään nimessä halua hahmoon. Jos siellä on vaikka semmoisia, mitä näissä teemoissa ei ole kysytty, niin sitten pelaaja voi laittaa sinne tarkennuksia. Voi kysyä myös sillä, että minkälaista juttua haluaa nimenomaan pelata, niin kuin tämmöisenä vapaakenttäkysymyksenä. Joillekin pelaajille saattaa tulla tosi selkeitä visioita tai ideoita siitä, että minkälaista juttua sisältöä ne haluaisi pelata, ja semmoista tietenkin voi auttaa meitä tässä kästäyksessä aika paljonkin.
Sitten on tämmöisiä, että onko pelaajia, joiden kanssa ei halua pelata lähikontaktia ja tämän tyyppisiä kysymyksiä. No niin, sitten me ollaan saatu näitä ilmoittautumisia ja täältä ilmoittautumiskaavakkeesta pystyy täältä Responses-osiosta klikkaamaan täältä tämmöinen, että View in Sheets, jolloin se tekee tämmöisen niin kuin, taulukon siitä niistä ilmoittautuneista, eli ei ole pelkästään tämmöinen niin kuin summaus, joka meille tietenkään tässä tapauksessa ei ole hirveän hyödyllistä dataa, kun me aletaan hahmoja jakamaan, mutta tämä taulukko on sitten hyvä. Ja se tekee tämän tyyppisen taulukon sitten teille, jota pystytte selailemaan. Nyt mä oon vähän etukäteen tänne käynyt laittamassa tiettyjä valmisteluja. Mä oon laittanut tänne vähän värikoodausta näihin. Oon laittanut tänne ylös, että toi ykkösrivi pysyy tässä mukana. Ja nämä pystyy tälleen lukittamaan tällä lailla. Täältä oikea kun klikkaa ja menee tänne ihan alas, niin täällä on freeze up to column B. Niin nyt se tekee sen, että nämä nimet näistä ilmoittautuneista jää tänne roikkumaan. Ja sama on tehty tähän ylimmälle palkille. Mutta sitten se kaikista tärkein juttu, eli niiden filttereiden luominen. Valitaan tämä yläpalkki, jossa meillä on nämä kaikki meidän niin kun, kysymykset. Täältä löytyy nämä kaikki teemat ja tälleen. Ja täältä sitten oikealla kun klikataan, niin täältä löytyy tämmöinen Create a Filter. Siitä kun painetaan, niin se tekee filtteröitävät jutut näistä kaikista ylhäällä olevista. Ja sitten kun me lähdetään näitä katsomaan, aletaan kästäämään hahmoja, tuolta vaikka havu-haamu, niin lähdetään sitä miettimään, niin sitten kun me aletaan täältä katsoa, niin me voidaan alkaa filtteröimään. Täällä havu-haamu on näistä haamut hahmoryhmästä, niin me voidaan täältä suoraan laittaa, että okei, tuosta kun klikkaa 3 kuvaketta, niin sieltä pääsee filtteröimään. Joo, me ei haluta niitä, jotka ei halua tätä haamuja pelata, vaan nimenomaan niitä, jotka on tarpeen tulla erityisesti tai mielellään hahmoja tai haamuja haluaa pelata. Ja nyt kun me klikkailtiin tuosta, niin me huomataan, että tässä on enää näkyvillä ne, jotka on sen filterin mukaan niin kuin toivonut näitä juttuja. Sitten me lähdetään käymään näitä havu-haamun teemoja täältä. Mysteerin ratkaiseminen on nimenomaan tätä hahmoa. Tosi olennaista sisältöä, joo. Yliluonnollisia kykyjä, kyllä. Tällä hahmolla niitä piisaa. Yes. Pelko, kauhu. No sillä ei hirveästi ehkä pelota sillä haamulla, mutta se ehkä pelottaa muita, niin no laitetaan sille, että tarpeen tulleen tasoisesti. Joo. Pikkuhiljaa näitä alkaa sitten putoilemaan näitä ilmoittautuneita. Ja meidän optimi on ehkä se, että meillä olisi 2-4 ehkä pelaajaa löytyisi vaihtoehtoa. Mutta kansi tehdä kuitenkin sille, että käydään nämä kaikki teemat, mitä siinä hahmossa on lueteltuna, niin käydään ne ihan ekana läpi, että ne kaikki tulee varmasti huomioitua. Siinä saattaa tulla aika iso kiusaus sille, että okei, että nyt kun me ollaan laitettu tänne näitä teemoja tai filtteröity näitä, niin nyt meillä on enää noin vähän tyyppejä ja sitten pitäisi käydä vielä nämä loput teemat, että eihän meille jää tänne enää yhtään näitä pelaajia meille vaihtoehtona. Mutta silti kansi käydä ihan loppuun asti nämä teemat, kuolemankäsittely, joo. Koska sen jälkeen sitten me voidaan ainakin olla varmoja siitä, että kaikki nämä tälle hahmolle olennaiset teemat niin tulee huomioitua, eikä mikään varmastikaan unohdu. Ja sen jälkeen, kun me ollaan käyty nämä kaikki, niin me voidaan alkaa vähän löysentämään näitä, että okei, no kuolemankäsittely, no ehkä se vielä tällä haamuhahmolla on niin kuin olennaista, mutta ehkä se itsekkyys, se voi olla ihan tarpeen tullen tasoisesti, että ei haittaa, vaikka siellä se ei ole niin olennaista sisältöä se itsekkyys ehkä siinä kuitenkaan. Ja sitten pelko, kauhu, no joo, ihan hyvä, mutta tällä lailla me voidaan näitä vähän filteröidä sitten ja katsoa, että kuinka paljon me saadaan tälle hahmolle soveltuvia pelaajia. Nyt meillä on 3 vaihtoehtoa tässä, jotka on jo aika hyvä määrä. Ja silleen siinä on vaihtoehtoja sitten tälle haamuhahmolle, niin ei tarvi olla yhden vaihtoehdon varassa. Sitten me käytäisiin yksitellen täältä, että
tarkistetaan vielä, että siellä ei varmasti ole mitään ristiriitoja näiden toiveiden kanssa. Nimenomaan ehkä siltä, että siellä ei ole näitä ei-tätä vaihtoehtoja semmoisille teemoille, joita nimenomaan tässä hahmossa kyllä on. Sitten kun on käyty, niin sitten me käytäisiin nämä vapaat kentät täältä ja luettaisiin sitä, mitä siellä on. Jos siellä on semmoisia, niin kuin on kysytty, että mitä vapaassa kentässä, että mitä haluaa nimenomaan pelata, niin sitten siellä saattaa olla pelaaja laittanut jotain semmoisia ideoita tai ajatuksia, jotka sitten mätsää mahdollisesti tähän hahmoon tosi hyvin, ja sitten tietenkin semmoiset pelaajat kantsii kestää semmoiselle hahmolle. Ja niistä sitten voi katsoa, että siellä ei ole mitään ristiriitoja, ehkä täällä on laitettu, että en halua romanttisia suhteita, en halua hahmoa, joka ei ole ollenkaan päättämässä omastaan tekemistä. No joo, tällä hahmolla ei kyllä ole silleen. Tämä tyyppi ei halua verisiä saksia. Mutta sovitaan nyt vaikka, että tämä susupala täältä nyt on kaikista parhaiten tälle hahmolle soveltuva tyyppi. Niin sitten kannattaa tehdä sille, että laittaa täältä vaikka, että värikoodata, että laitetaan se vaikka vihreällä, niin no niin, tämä pelaaja on parhaiten tälle hahmolle soveltuva. Ja nämä kaksi muutakin oli ihan hyvin sopii, mutta susupalalla oli sen toiveet natsas kaikista parhaiten, niin laitetaan näistä varapelaajaksi tälle eri värillä. Eli meillä on 2 pelaajaa sitten jää muistiin tänne, jotka myös soveltuisi tälle nimenomaiselle hahmolle, mutta meillä oli paremminkin soveltuva tyyppi. Niin sitten jos tulee vaikka perumisia, niin me pystytään katsomaan täältä, että okei, no nämä tyypit oli kästäysvaiheessa sopivia tälle pelaajalle tai tälle hahmolle myös. Toki näissä tulee aina sitten jonkin verran päällekkäisyyksiä, eli jotkut pelaajat saattaa olla tosi sopivia useammalle hahmolle, tai sitten jotkut hahmot, niin niille ei löydy yhtään semmoista täysin sopivaa tyyppiä. Ja sitten noita filttereitä löysyttelemällä, niin pitää katsoa sitten, etsiä sieltä semmoisia niin kuin, sopivia pelaajia. Aika monesti siellä se niin kuin ilmoittautuneet laittaa omien kokemusten mukaan, että siellä on aika paljon semmoista keskipainotteista, ja sitten siellä on niitä niin kuin muutamia erityistoiveita. Niin sitten jos on laittanut vaikka, että tarpeen tullen pystyn pelaamaan vähän niin kuin kaikenlaisia juttuja, niin sitten se ei tietenkään ole myöskään poissulkeva jostain hahmosisällöstä. Mutta joo, tämä todennäköisesti kuitenkin helpottaa sitä kästäysprosessia, vaikka nyt joissain tapauksissa jotkut hahmot saattaa silti olla haastavia kästetä, mutta tämä ehkä vähän helpottaa sitä datan läpikäymistä, ja aika yksinkertaisella menetelmällä ainakin itse on käyttänyt tätä useammassa pelissä, ja se on kyllä kutistanut sitä kästäysaikaa tosi paljon. Joskus tein viikonloppu kokonaan saattoi vierähtää hahmojen kästämisessä yhdelle pelille, ja tällä menetelmällä sen saa supistettua aika varmasti silleen tunteihin kuitenkin. Mutta näin. Kansi käydä katsomassa ne diat, jos et ole käynyt katsomassa, niin ymmärrät vähän enemmän tästä metodista ja siitä, että mitä haittoja ja hyötyjä ja mitä haasteita tässä voi olla, mutta toivottavasti tämä demo auttaa teitä eteenpäin ja auttaa teitä siinä hirveässä työrupeamassa, joka monesti larppien hahmojen kästääminen on. Mutta joo, kiitoksia.